Rakennan kestävää maailmaa kehittämällä maailman lujimpia materiaaleja. Olemme kehittäneet lasimateriaalin, joka ei murru, vaan myötää ja taipuu huoneen lämpötilassa. Tämä on ominaisuus, johon lasin ei aikaisemmin ole tiedetty pystyvän, ja se saattaa muuttaa pysyvästi sen, mitä lasista voidaan valmistaa. Uudet muovautuvat lasimateriaalit ovat terästä lujempia ja silti monin verroin terästä kevyempiä. Laseilla on lisäksi merkittäviä sähköisiä, kemiallisia ja biologisia ominaisuuksia. Käytämme uusimpia kokeellisia tutkimusmenetelmiä ja supertietokonelaskentaa ymmärtääksemme, miten tällainen lasi syntyy atomi atomilta kiinteäksi aineeksi. Minua kiehtoo ajatus siitä, että voin muuttaa maailmaa, että voin jättää jäljen. Lisäksi on tärkeää, että voin omalla esimerkillä kannustaa nuoria tavoittelemaan unelmiaan. Voin omalla tutkimuksellani konkreettisesti vaikuttaa siihen, mistä materiaaleista tulevaisuuden maailma on rakennettu. Arkikokemus kertoo meille, että lasi on normaalisti hauras materiaali ja särkyy helposti. Haluamme ymmärtää, mikä lasille antaa nyt löydetyt uudet ja ylivertaiset ominaisuudet. Sillä jos ymmärrämme, miten materiaalin ominaisuudet syntyvät, voimme alkaa valmistaa sitä tulevaisuudessa jopa teollisesti.